Jesse Puljujärvi syöttää ja Mika Pyörälä ratkaisee. Voitto tasan 3-3 ja se oli Puljujärvi, jonka valtaisa nälkä tämän homman ratkaisi. Tuo viimeinenkin vaihto, eihän siellä ollut kuin Puljujärvi pyöri kuin Aro Pupu siellä ympäri kenttää ja syötti lopulta Pyörälän viimeistelee. 2-3, otteluvoitot tasoittuvat 3-3, katsotaan tästä siitä vielä Puljujärvi ja Pyörälä. Niin, siis Pyörälä sai sen yhden paikan, epäonnistui. Ja siis niin kuin sä sanoit, niin tää oli kyllä Puljujärvi show, tää jatkoerä. Tuore ja jalka, halu. Se tiesi, että nyt on se hänen hetkensä ja kävi hakemaan tuo irtokiekko. Ja vielä oli malttia laittaa tuonne Pyörälälle takatolpalle. Ja ei tuo nyt ihan eka kerta, kun Pyörälläkään tuossa seisoo ja se tuuppaa sen kiekko sitten maaliin. 76-58 aikaa pysähtyvät digitaalit nyt valmentaja haastattelu. Lauri Marjamäki, aikamoinen ilta katsojille. Minkälainen se oli Kärpille? No sotasuunnitelma oli kyllä, joukkue toteutti kyllä sitä todella sitoutuneesti, että tultiin puolustaa tänne hyvin ja sitä me tehtiin, että me oikein, vaikka Tapparalla oli ote tossa ja tietenkin 6 jäähyä tapettiin, että me saatiin niiden alivoima kuriin. Ja meillä vielä noin voittavat asiat, niin kuin erien loput ja tommoset, me otetaan liikaa jäähyä ja sitten vielä tuossa päästään 5-9, mutta kyllä niin kuin henkinen kantti on kova joukkueella, että tullaan tämmöisestäkin tilanteesta vielä voittoon ja mitä pidemmälle jatkoerään meni, niin sitä enemmän me saatiin otetta. Ja meillä oli tuoreita jätkiä, jotka ei pelannut alivoimaa, niin hyvä, että saatiin sitten ratkaisu. Niin, kuinka te käsittelitte tuon kolmannen erän, missä nimenomaan sekuntien loppua tuli tasoitus? No ei, niitä mehän valmistaudutaan ennen playoffeja tämmöisiin, että tässä pitää mennä vaan koko ajan eteenpäin ja ajatella positiivisesti asioita. Ja hienosti joukkue vastasi siihen ja ei mitään, nyt pitää nopeita palauttelukäyntiä. Vuorokauden sisään toinen peli, niin pitää olla valmis ja hienoa, että saadaan tälle sarjalle semmoinen loppu, minkä tämä sarja ansaitsee. 2 loistavaa joukkuetta ja hienoa, että päästään Oulussa pelaamaan ratkaiseva matsi. Mitä tämä ilta antoi teille sellaista, mitä pystytte huomenna hyödyntämään mahdollisesti? No kyllähän tämä sitoutuminen ja toi usko, mikä tuossa joukkueessa henkinen kantti, että ollaan tultu aika pahoistakin paikoista niin kuin tänäänkin, niin kyllä se on niin kuin kaikista tärkeä. Kiitos paljon. Kiitos.